Joo. Mutta tuota, niin sinä olet harjoitellut niitä runolausumisia nyt viime aikoina, niin oliko sulla siellä joku runo? Niin, mutta en mä oikeastaan sillä lailla, kyllä mulla mä sen katon, mutta ei mä en tiedä, mä en ole hyvä. Eikö? Ei se mitään. Ei se mitään, kato kuule. Ei se mitään, kun kuulijan korvissa on oikea sävele. Niin mennäkö niin, että se kuulija sitten se ratkaisu on? No kuulija sen ratkaisu. Mitä siellä on? Mikä on? No. Hilta, ei tämä nyt ole kuule elämä ja kuolema kysymys, tämä homma. Onpas komea kirja. On. No rykäiset ja minä kun. No. Jouluvieras. Miksi itkee sydämessä lapsikulta? Sä voisitko ottaa lohdun multa? Olen tuomassa lahjoja päälle maan, ettei kukaan olisi yksin ja eikä suruissaan. Minut otatko vastaan vieraaksesi? Tahtuisin olla ystävä sun sydämessä. No sinne oli kaunis. Se oli kaunis. Tällainen pikkunen nätti. Joo, kyllä. On mulla sitten täällä toinenkin. No. Toinenkin. Jaksatko sä kuunnella? No totta. Minähän nyt olen ihan harras runouden ystävä. Että, joo. Minä muistan aina, kun sinä pienenä, kun sä lausut, pium paum, pium paum. Mikäs kellot ne kai? Se on tuota, niin Kaukometsäkirkko. Oh, joo. No niin. Se oli se. No. Ja se oli hyvä ja mä se yhtenä päivänä sitten senkin lausun tässä itselleen. No joo. Joo, se on hyvä se. Mm. Syntymäpäivä lahja. On syntymäpäivä sulla, on joulun lapsonen. Ei muuta ole lahjaa mulla kuin huokaus sydämen. Sinä itse tulit lahjaksi meille, tulit valoksi maailmaan. Sinun tähtesi loistaa kujille ja teille, tulit kanssamme kulkemaan. Nämä on semmoisia mietelmiä, vaikka nämä on niin tämän. Joo, ja ne sopii tähän pimeään aikaan, niin kun ajatellaan niin, että siellä Raamatussa sanotaan näin, että kansa, joka pimeydessä vaeltaa, on näkevä suuren valkean. Se oli profetia Jeesuksen syntymästä. Niin enkeli ilmestyi Marialle, nuorelle tytölle, ja ilmoitti, että sinusta Maria, sinä, Herra on valinnut sinut poikansa äitiksi, ja näin nyt kun puhutaan näin vapaasti, ettei nyt suoraan Raamattua, niin, silloin Jeesus syntyi maailmaan. Eikä sillä ole väliä, ei sillä ole väliä, mikä se päivä. Sitä ei ole Raamatussa laitettu sitä asiaa, että oliko se nyt 24. päivä 12. Vai mikä se on, mutta se aika, mihin Jeesus syntyi, niin se oli pimeä aika. Siis hengellisesti pimeä, kansakunnallisesti pimeä aika. Ja siihen aikaan Jumala lähetti oman poikansa lunastamaan maailman, tuomaan taivaan valon ja kirkkauden maailman. Niin tärkeintä se, ei ole nämä päivämäärät niin kauhean tärkeitä, joista ihmiset saa kaikista saadaan kyllä riita pystyyn. Tänä päivänä varsinkin ihmiset riitelevät kaikista mahdollisista asiasta. Niin ei sillä ole väliä. Tärkein asia on se, että Jeesus tuli. Jumala lähetti poikansa lunastamaan maailman. Jeesus tuli ja toi valon ja avasi tien isän luokse taivaan kirkkauteen. Se on se tärkeä asia.